aloin tekee tossa aamupalaa ja tajusin sit siinä, että mulla ei oo tummaa suklaata, joten mä lähdin nyt kauppaan hakemaan tummaa suklaata. Mä käyn aina ostaa mun tumman suklaan Lidlistä. Mun mielestä tää 85% on ehdottomasti paras. Mulla on myös yksi paketti haettavana, joten mä ajattelin käydä sen hakemaan nyt tässä samalla reissulla. Ja mä voin sit myös myöhemmin näyttää, mitä sieltä paketista tuli. Samalla mä ostin pari nokkoa. Mä en ole pitkä aikaa juonut tätä. Tää on ehdottomasti mun lempinokkomaku. No niin, nyt uusi yritys tän aamupalan kanssa. Tässä on nyt mun aamupala. Eli mulla on siinä vadelmia, mustikoita, kreikkalaista jogurttia ja tummaa suklaata. Viime aikoina. Mutta nyt vähän niin kuin mun peak week. Mulla on tänään itse asiassa yksi yritysjuridiikan tentti. Tää aamupäivä menee nyt tässä tenttialueen kertailussa. Mä syön mun lounaan. Mulla on tässä riisiä, kanaa, porkkanaa ja oliiviöljyä. Mä kävin aiemmin hakemaan ton paketin, niin mä tilasin siis treenivaatteita Onerilta. Ja tässä näkyy nämä kaikki vaatteet, mitä mä tilasin. Ja nyt vaikuttaa ainakin ihan hyvältä. Mä testaan nää vielä kohta päälle. Tai itse asiassa noit legginsejä mulla on useammat, niin tiedän, että ne on hyvän kokoiset, mutta testaan noin muutkin kohta päälle. Mä testasin näitä vaatteita nyt päälle. Tässä on nyt tää vaaleanpunainen paita. Tää siis on aivan täydellisen kokoinen ja ihana tää väri. Ja sitten mulla on nää housut. Ja nääkin on siis ihan superkivat. Ja sitten mulla on täällä alla noi urheilurintsikat ja ne on ihan superhyvän kokoiset. Ja tässä on sitten vielä nämä legginsit, mitkä mulla on tosiaan jo useammassa värissä, niin tiesin, että tää on sopiva koko, mutta tää väri on tosi kiva. Joten oikein onnistunut tilaus tällä kertaa. Kello on nyt 10:02 ja mulla alkaa tuossa tasalta se mun tentti. Se on siis Exam-tenttinä, eli se tehdään tommosessa Exam-tenttitilassa. Se siis toimii silleen, että jokaiselle tentille on semmonen oma tenttiikkuna, joka on vaikka 3 viikkoa tai kuukauden tai miten kauan sit onkaan. Ja sitten voi itse varata tenttiajan ihan milloin itelle vaan sopii ja mistä tahansa. Niin tää on ollut mulle kyllä tosi kätevä, kun opiskelen etänä. Että mun ei tarvii mennä sinne omalle koululle Turkuun, vaan voin tehdä nämä exam-tentit täällä PK-seudulla. Ja toi tentti kestää pari tuntia ja mä menen siitä sitten suoraan treenille, niin mulla on täällä treenikamat mukana. Pääsin nyt tuolta tentistä ja nyt lähden kohti salia. Mulla oli aika epävarma olo, kun mä menin tonne tenttiin, koska en ollut lukenut ihan hirveän hyvin. Mut nyt tentin jälkeen on ihan ok fiilis. Toivotaan, että tentti menee läpi. Tossa on kuitenkin vielä yksi tenttiperiodi. Jos ei mene läpi, niin voin sitten mennä uusimaan. Saa nähdä, miten käy. Kello on nyt noin 3, niin mä pääsen nyt vähän aikaisemmin salille, kun mä ajattelin. Saa nähdä, onko siellä treenikavereita jo paikalla, kun mä menen vähän aiemmin kuin normaalisti. Mulla on välipala mukana, joten mä syön sen nyt tässä autossa ennen kuin lähden salille. Mulla on täällä riisikakkuja, tai siis riisi-maissikakkuja. Hetkonen, mitäs mä nyt saisin sitten näyttää. Niissä on maapähkinävoita ja sitten mulla on rahka vielä noiden lisäksi. Mä ostin tämmösen mango-pannakotta skyrin. Mä harvoin syön skyrrejä, mutta tää osui mun silmään. Mä ajattelin, että voisin nyt testata tätä tässä videolla. Joten testataan. Tää on kätevä ottaa mukaan, kun tässä on tää lusikka valmiina. Tuoksuu erikoiselta.
Okei. Mä en ihan tiedä mitä mieltä mä oon. Aika semmonen tunkkanen maku. Kyllä tätä syö kuitenkin. Ihan kiva, että mä pääsin tuolta tentistä nyt vähän aiemmin kuin mä ajattelin, niin jos vaikka ehtis tehdä poseerauksia tai jotain treenin päätteeksi, niitä on tullut tehtyä vähän liian vähän lähiaikoina, niin jos olisi sitten aikaa vähän treenailla niitäkin. Mutta mä syön nyt mun eväät ja lähden ajamaan sitten kohti salia. Pakko tulla muuttaa mun mielipidettä vielä tästä rahkasta. Mä laitoin sitä siis tämmösen riisikakun päälle. Ja tässä tää on paljon parempaa. En tiedä miksi, mutta tää maistuu vähän semmoiselta voipupparilta. Tää on nyt ehkä joku... Onko tää joku dieettijuttu? En tiedä. Ei kai nyt vielä. Mutta joo, oli pakko vaan tulla selventää tämmönen asia, että jos haluaa testata, niin testatkaa tällä tyylillä. Toimii. Mikä jalkatreeni. On kyllä kaikkeensa antanut olo tällä hetkellä. Toi on viikon raskain treeni, mutta nyt se on tehty. Ja ihan hyvällä menestyksellä. Nyt mä ajan tästä kotiin ja sitten mä syön heti kun mä pääsen kotiin. Ja sitten kun lähdetään tekemään enemmän, niin se nousee aika jyrkästi, mutta sitten mitä enemmän me tehdään. No niin, nyt mulla on ruoka tässä valmiina. Tää on täysin sama setti kuin lounaalla. Niin mä syön tän ja samalla katon YouTubesta jotain videota. Mulla on vielä vähän askeleita kerättävänä tähän päivään, joten mä kävelen ne nyt tällä kävelymatolla, kun ulkona on jo niin pimeätä. Mä kävin suihkussa ja laitoin nyt iltapuuron tekeytymään mikroon, joten seuraavaksi mä syön iltapuuron ja sit mä oikeastaan alan jo meneen nukkumaan. Hyvää huomenta. Nyt on tiistai ja mulla on täällä sama aamupala kuin eilen. Tänään mulla on luvassa vaan koulujuttujen tekemistä kotona ja sitten myöhemmin tänään treeni. Täällä alkoi aurinko paistaa, niin mä päätin lähteä kävelylle ulos. Eilinen päivä melkein kokonaan sato ja tänä aamulla sato. Niin ihana päästä ulos nyt kun aurinko paistaa. Mä oon nyt opiskellut tässä muutaman tunnin ja ihan kiva saada tämmönen pikkutauko ja tulla ulos. Tän jälkeen mä ajattelin vielä opiskella jonkin aikaa ja sitten mä alan lähteä salille. Mä voisin vähän höpötellä tosta dieetin alusta. Eli mä oon ollut dietillä nyt sen 5 viikkoa ja on kyllä mennyt hyvin tää alku. Sen ensimmäisen
ruokien muutoksen jälkeen muutettu kerran ruokia. Tässä vaiheessa toi dieetti nyt ei oikeastaan tunnu miltään ja arki on ihan samanlaista kuin normaalisti offillakin. Kisoihin on myös aika paljon vielä aikaa, joten se tuntuu vielä aika kaukaiselta se ero offiin, että ne kisat on siellä eri tavalla mielessä. Ja vaikka offillakin tekee töitä ja treenaa se kisatavoite mielessä, niin nyt kisadietillä kun se tavoite on ns. Konkreettisempi, niin se määränpää on mielessä silleen eri tavalla. Että se on ehkä nyt suurin muutos, mikä tässä vaiheessa dieettiä on, kun vertaa offiin. Mut joo, dieetti on lähtenyt siis hyvin käyntiin. Kaikki rullaa niin kuin pitää. Ja sen verran huomaan kyllä itsessä ja omassa ajatuksissa sen, että on paljon rauhallisempi fiilis kuin ekalla kisadietillä. Silloin viime kisadietillä, kun se oli mun ensimmäinen kisadietti, niin kaikki oli aika uutta ja jännittävää, niin nyt ei ole semmoista samanlaista uuden jännitystä, mikä on sinänsä ihan kiva, koska sitten pysyy semmonen tietynlainen rauha tässä kaikessa tekemisessä, ainakin vielä tässä vaiheessa, joten toivotaan, että se pysyy mahdollisimman pitkälle tällaisena. Saa nähdä, mitä tää dieetti tuo tullessaan, mutta toisaalta myös ihan kiva nähdä, että miten nämä dieetit tulee nyt eroamaan toisistaan. Onko niitä haasteita, mitä viime dietillä on ollut ja mitä uusia haasteita toisaalta voi tulla, niin odotan kyllä innolla tätä matkaa tonne kisoihin. Nyt mä syön mun välipalan, jonka mä syön aina ennen treeniä ja sitten mä alan valmistautua salille lähtöön. Eli tässä on taas nää riisikakut ja rahka. Tähän iltaan mä vielä preppailen ruokia seuraaville päiville. Mä keitän riisiä, paistan kanat ja sitten mä laitan porkkanat uuniin. Mä vaan pilkon noi porkkanat tämmöisiksi siivuiksi ja laitan ihan tollasenaan vaan uuniin. Niin näistä tulee nyt sitten useammalle päivälle ruuat. Mä oon tykännyt tosi paljon nyt viime aikoina paahtaa porkkanaa. Se on ollut nyt ihan mun lempparikasvis näiden riisin ja kanan kanssa. Mä aina vaihtelen vähän fiiliksen mukaan, että miten mä maustan mun kanat, mutta tänään mä laitoin vaan tätä broilerimaustetta. Mä laitan kuitenkin sitten siinä vaiheessa, kun mä syön, niin oliiviöljyn ja suolan tohon päälle, niin se tuo ihan kivasti makua siihen ruokaan. Sitten kun mä oon paistanut noi kanat ja keittänyt riisit ja paahtanut porkkanat, niin sit mä vaan jaan ne tasaisesti näihin rasioihin. Ja tässä mulla on nyt sitten nämä valmiit annokset seuraaville päiville. Ja nämä kyllä helpottaa ihan todella paljon arkea. Mä en pystyisi tehdä silleen joka päivä tuoretta ruokaa, niin tää toimii mulle ehdottomasti parhaiten, että mulla on tuolla valmiina sitten aina ateriat.
Mä kävin äsken vielä pesee hiukset ja nyt mä alan syömään mun iltapuuroa ja sen jälkeen mä alan menee nukkumaan. Niin mä lopetan nyt tän videon tähän. Kertokaa mitä mieltä te ootte näistä videoista tai jos on jotain muita ajatuksia, niin kuulen mielelläni.